Tervetuloa tänne rakentaa meidän kanssa toi lonkkarin dekki. Katsotaan seuraavaksi vähän miltä näyttää tuo dekin rakenne. Longboardin dekki. Dekkihan on siis tosiaan tämä puinen osa, mikä on tämä lauta, niin sanotusti tässä. Ja dekissä on erilaisia muotoja. Siellä on tietysti täällä kärjen puolella niin sanottu lose, ja sitten täällä takapuolella niin sanottu tail. Sen lisäksi laudasta tietysti löytyy täältä sivuprofiilia. Eli näitä on sitten hyvin erityyppisiä, on myös ihan täysin suoria lautoja. Ja sitten tällä tavalla pitkittäin kun katsotaan lautaa, niin siellä on pieni tämmönen niin sanottu konkeive. Eli se lauta on pikkusen kovena tuosta keskellä. Ja dekin alapinnasta tietysti löytyy siihen kiinni pultatut trukit. Eli nämä metalliset tai muoviset kappaleet. Ja sitten trukkeihin tietysti on kiinnitettynä myös laudan pyörät ja renkaat. Mennään seuraavaksi vähän suunnittelemaan. No niin, nyt ollaan tällä suunnittelupöydän ääressä ja ruvetaan tässä pikkuhiljaa nyt sitten suunnittelemaan, ideoimaan. Ja tähän nyt tarvitaan puhelin, sitten sen lisäksi lyijykynä, tusseja eri värisiä, voi olla myös värikyniä, noin niin kuin puisia tai liituja. Sitten ruuamitta on erinomainen apuväline ja ehdottoman tärkeä on viivotin ja harppi. Ja sen lisäksi tietysti sitten paperia ja mahdollisesti sitten tommonen pitkä teräsviivain, millä pystyy sitten vähän pidempiä suoria linjoja piirtämään. Ja katsotaan seuraavaksi vähän tuota laudan ideointia. Mallia voi tosiaan ottaa esimerkiksi vaikka valmiista dekistä, jos semmonen sattuu nurkissa pyörimään. Siitä voi ottaa esimerkiksi vähän muodosta, pituudesta, leveydestä, etenkin jos se tuntuu itselle hyvälle lautailla se kyseinen dekki. Sitten toinen hyvä vaihtoehto, että ideoita on esimerkiksi Pinterest, Google kuvahaku, Instagram tai oikeastaan mikä tahansa paikka, mistä internetistä kuvia löytyy. Ja sen jälkeen kun on tuo idea tuolta ruvennut pikkuhiljaa hahmottumaan, niin sitä voi lähteä pikkusen luonnostelemaan tuohon paperille. Sen jälkeen kun on saatu näitä luonnoksia piirrettyä, niin valitaan niistä tietysti se kaikkein paras ja se kannattaa piirtää sitten vähän tämmöiseksi isommaksi piirrokseksi. Ja tähän pystytään nyt sitten ruveta noita mittoja etsiskelemään, että minkälainen se laudan lopullinen mitoitus sitten tulisi olemaan. Mittoja voi hakea esimerkiksi rullalautakauppojen nettisivuilta, voi katsoa sieltä valmiitten lautojen kokoa ja sen perusteella päättää sitten tuon laudan mitoituksen. Tai sitten voi esimerkiksi mitata, jos kotona on joku vanha hyväkokoinen dekki, niin siitä dekistä sitten mitaat. Tai kaikkein rajuimmillahan ne voi päättää täysin itse, mutta lopputulos on sitten mitä on. Voi olla jopa hyvä. Ja meillä on nyt tässä tää tämmönen Pinter Cruiser-tyyppinen lauta tulossa ja siihen on katsottu niitä mittoja sitten useammasta eri paikasta ja omien kokemusten perusteella on päädytty sitten siihen, että laudan kokonaispituudeksi tulee 900 milliä, eli se on melko pitkä. Ja leveämmältä kohdalta laudan leveys olisi 250 milliä. Ja tuon leveämmän kohdan paikka tuolta laudan noseesta taaksepäin mitattuna olisi 300 millin päässä. Sen jälkeen kun on saatu nuo mitat päätettyä tuolle dekille, niin siitä kannattaa piirtää sitten tuollainen sivuprofiilikuva. Ja se sivuprofiilikuvan piirtämisessä olisi hyvä käyttää apuviivoja sillä tavalla, että siitä saadaan varmasti saman kokoinen. Saadaan myös rukit osumaan samalle paikalle kuin siinä yläkuvassa.
Ja tuossa sivuprofiilikuvassa oleellista on nyt se, että sieltä selviää sen laudan se varsinainen pituussuuntainen muoto, jotta saadaan sitten tehtyä muotista oikean mallinen, minkä tuo lauta sitten puristetaan. Seuraavaksi piirretään tekninen piirustus. Ja sitä teknistä piirustusta varten tietysti täytyy tietää mittakaava. Ja kun piirretään tämmöiselle A4 kokoiselle paperille, niin ollaan päätetty, että mittakaava on 1:5. Ja sinne kannattaa piirtää tänne paperin keskelle tämmöinen apuviiva, joka toimii nyt sitten laudan keskikohtana sen pituussuunnassa. Ja toiseen päähän sitten tietenkin suorassa kulmassa tuonne laudan nosepäähän se kohta, mihinkä lauta tulee tuossa piirustuksessa loppumaan. Ja nyt kun meillä on sitten tämä noseen paikka täällä tiedossa, niin voidaan mitata siihen sitten tuo teilin paikka. Ja koska meillä tosiaan tuo mittakaava on tuo 1:5, niin piirretään se siinä tapauksessa tuonne 180 mm päähän, koska laudan kokonaispituushan on oikeasti se 900 mm. Ja sinne piirretään sitten toinen suora viiva tuosta. Ja sitten tältä noseesta taaksepäin oli se laudan leveen kohta luonnossa sen 300 mm. Niin tässä tapauksessa nyt sitten piirretään 60 mm päähän se apuviiva sillekin kohtaan. Tuonne. Ja sinne sitten tuosta. Noin. Ja nyt sitten tämän jälkeen niin piirretään sitten vielä tänne leveämmälle kohdalle merkit siihen, mihinkä se laudan reuna osuu. Ja nyt se laudan leveen kohta, kun oli 250 mm luonnossa, niin se on tietenkin sitten tässä 50 mm sitten paperilla tuossa 1:5 mittakaavassa. Ja se tarkoittaa nyt sitä, että se 50 mm tietysti jakaantuu tänne tämän laudan keskikohdan molemmin puolin. Eli 25 mm sitten molempiin suuntiin. Ja sinne ei tarvitse piirtää kuin tämmöiset ihan pienet merkit. Niille kohdille sitten piirretään täältä noseesta ja teilistä tuleva kaari. Seuraavaksi piirretään tänne sitten tänne noseen ja teiliin niiden vaativa kaari. Ja se on tosiaan aika lailla semmoinen puoliympyrän mallinen tuolla, niin piirretään tuonne noseen tommonen 14 milliä, arvioitiin tuosta meidän skissistä, että se voisi olla semmoinen sopiva. Niin tuolta laitetaan harppi tuonne keskiviivalle, tuo keskiökärki ja sitten tuonne päätyviivalle tuo toinen puoli. Ja nyt se liikkuu siellä. Pieni kaari ja sitten sama tuonne teilin puolelle ja sinne päätettiin, että se olisi noin 10 milliä tuo kaari. Eli noin. Ja niiden väliin sitten piirretään nuo pidemmät linjat tästä. Mä voin piirtää tästä joko käyttäen kaveria apuna taivuttamalla esimerkiksi viivottimen tähän tai sitten ihan käsivaralla. Tärkeintä olisi nyt se, että tänne ei muodostu terävää kulmaa, eli tämä linja lähtee täältä seuraamaan sitten tätä linjaa sillä tavalla, että ei ole teräviä kulmia tuolla kaarilla. Ja sitten lopuksi, kun on saatu piirrettyä tuo, niin vahvistetaan tietysti tuo varsinainen piirrostussilla. Ja tietenkin merkitään sitten vielä mitat.
Sen jälkeen piirretään vielä tuo sivuprojektio, eli tänne yläpuolelle. Käytetään sinne samalla tavalla, piirretään tuommoinen perusviiva. Ja nyt sitten tämän tehtävä on ainoastaan vaan kertoa se, että minkä mallinen siitä muotista tulee pituussuunnassa. Eli kuinka korkealle esimerkiksi teili nousee täällä perässä. Ja meillä nyt ei ollut tässä ajatuksena oikeastaan mitään muuta kuin, että se ei nouse kovin paljon. Eli käytetään tuossa nyt tuommoista 3 milliä tässä yhden suhde 5 mittakaavassa. Ja sitten sieltä melko tasaisesti tuonne takatrukeille. Trukkien paikatkin kannattaa merkitä tähän sivupiirrokseen. Ja sitten tuossa laudan leveämmällä kohdalla, se on suurin piirtein sama, aavistuksen verran vähemmän, käytetään 2 milliä siinä. Sitten koholla. Nyt piirretään alkuun vaan ihan suorat viivat tähän, niitä pystyy sitten tuossa lopuksi. Sitten tuolla ihan noseessa, niin tuo nose tippuu ihan tuonne nollatasoon. Ja nyt sitten tästä kun skissataan tämä, niin saadaan suoraan oikea profiili. Ja tietenkin sitten vielä tarvitaan nuo mitat tuonne. Elikkä tuo teili tuolla, niin se on sen 15 milliä. Sitten tämä keskikohta täältä, ei oikein mahdu tuonne piirtämään, niin piirretään ihan nuoli siihen, että mikä se väli tuolla on. Ja se on 10 milliä. Näihin numeroihin voi kirjoittaa tuon 10 milliä tuonne perään, mutta sitä ei ole pakko sinne laittaa. Kaikki kyllä ymmärtävät, milleistä on kysymys, koska kyseessä on tekninen piirustus. Sen jälkeen, kun on saanut tuon teknisen piirustuksen piirrettyä, siitä voi piirtää sitten läpi toiselle paperille muutaman muodon, ja siihen pystyy sitten pohjadesignia suunnittelemaan, että vähän minkä näköistä maalausta tai muuta sinne sitten tulisi. Sitten sen jälkeen, kun on saatu piirrettyä nämä mitoitukset näihin laudan piirustuksiin, niin voidaan siirtyä sitten niiden pohjalta valmistamaan ensin tuon laudan mallinne ja sen jälkeen sitten laudalle vielä tuon laminointimuotti. Niistä seuraavissa videoissa.